Asekätkentä, eli aseiden hajasijoitus, oli toimenpide, joka olisi mahdollistanut taistelun jatkamisen siinäkin tilanteessa, että Neuvostoliitto olisi miehittänyt koko Suomen tai osan siitä jatkosodan jälkeen. Asekätkennässä kyse oli siten sissitoiminnan suunnittelusta, joka on kaikille maailman sotilasorganisaatioille tuttua toimintaa. Niin sanotun sotasyyllisyyslain tavalla tehtiin asekätkentälaki, jolla jälkikäteen määrättiin, mikä tekohetkellä oli sallittua ja mikä kiellettyä. Suomen eduskunta hyväksyi asekätkentälain tammikuussa 1947 ja julisti sen kiireelliseksi. Tällainen taannehtivuus on perustuslaissa kiellettyä, kuten erityistuomioistuimetkin, mutta Neuvostoliitto virallisesti liittoutuneiden valvontakomission, punaisen valpon ja kommunistien kova-äänisten vaatimusten vuoksi eduskunta meni tähän. Valvontakomissio lakkautti muun muassa suojeluskunnat ja Lottejärjestön. Niiden väitettiin olevan fasistisia järjestöjä. Todellisuudessa kumpikaan ei ollut fasistinen järjestö, vaan ne olivat puhtaasti isänmaallisia järjestöjä, jotka puolustivat Suomea. Muistamme, että Stalin ilmoitti valvontakomission puheenjohtaja kenraali-eversti Andrei Ždanoville, että puna-armeija on saanut käskyn ylittää rajan 15.10. kello 6.00 ja miehittää Suomen. Tämä kaikki tapahtui vuonna 1944. Neuvostoliitto ei kyennyt miehittämään Suomea, vaikka puna-armeija sitä kovasti yritti. Päämajan eversti Valo Nihtilä johti evestiluunnantti Usko Sakari Haahden kanssa asekätkentää. Muun muassa Mannerheim ja päämajoitusmestari Airo olivat asiasta tietoisia, vaikka eivät sitä julkisesti tunnustaneetkaan. Nihtilä ja Haahti valitsivat suojeluskuntapiireittäin toisen yleisesikuntaupseerin johtamaan alueensa asekätkentää. Nämä upseerit valittiin hyvin huolellisesti. Aseita oli kaikkiaan kätkössä yhteensä noin 35 000 sotilaalle. Aseiden lisäksi kätkössä saattoi olla myös ammuksia, pioneeri, viesti, polttoaine ja lääkintätarvikkeita sekä muonaa. Jopa sinkoja löytyi varastosta. Lähes koko asekätkentä paljastui, kun oululainen vasemmistolainen Lauri Kumpulainen varasti kätköstä muonaa. Kumpulainen ilmoitti asian valvontakomissiolle, kun hänen yrittämänsä 500 000 markan kiristyskään ei tehonnut. Asekätkentä oli todennäköinen syy, miksi Stalin perui Suomeen määrätyn hyökkäyksen. Hyökkäyskäsky oli annettu siitä huolimatta, että Moskovan välirauhansopimus oli allekirjoitettu ja Suomi luovuttanut niin sanotut pakkoluovutetun alueen Neuvostoliitolle. Punainen valpo ei hallinnut asekätkentää, minkä vuoksi sisäministeri Yrjö Leinon alaisuuteen perustettiin oma tutkijaelin SMTE. Eivät senkään 180 päätoimista tutkijaa saaneet koko asiaa nopeasti tutkittua, mutta paperia kertyi 294 mapillista, joissa oli yhteensä 45 000 sivua. Miksi asekätkentä tai niin sanotut syyllistuomiot ovat yhä voimassa? Syy siihen on suomalaisissa politiikoissa. Vain uusi tuomioistuimen tuomio voi poistaa vanhat tuomiot. Sitä ei koskaan tee rehabilitaatio eli kunnianpalautus. On jo aika tunnustaa niin asekätkijöinä kuin niin sanottuna sotasyyllisenä syytettyjen ja tuomittujen pyyteetön työ. Tuomiot on kumottava uusilla tuomioilla. Lisätietoja asekätkennästä muun muassa Karjalan Kuvalehdessä 02/2017. Kiitos, kun kuuntelit.